Onko tarkoitus tehdä kuulee vaan 4? Kyllä mä luulen, että joo. Toi, mitäs veikkaa? EB-show pariin. Näksi. Terve! Nyt olemme menossa kohti kronotusta ja ilmoamaan itsemme sisään. Ollaan tässä EB-kyydissä, kuten ehkä jotkut koneessut saattaakin nähdä, ja ollaan vauhtia johonkin suuntaan. Ei mitään hajua mihin, mutta ollaan menossa toimeen. Täällä meni kurskuuttakin. Lähdetään nyt kauppiin kanssa. Nyt päästy tänne ilmoittautumisvaiheeseen. Peli alkaa tänään 10 illalla. Tässä on Bergetin safe zone ja käytännössä nyt kronotetaan aseet, ilmoittaudutaan peliin 12. Eli tunnin päästä on sitten meidän ajoneuvon tarkistus ja siihen laitetaan semmonen sensori nimeltä BAVS, joka sitten tunnistaa sen, jos meidän ajoneuvo tuhotaan. Sitä ei tuhota. Sitä ei tietenkään tuhota, se on ihan turha meille, mutta laitetaan nyt kuitenkin muiden mieliksi sitten. Menikö ase läpi? Ei niin mennyt. Ei mitään ongelmaa, RK toimii. Loppu. Ollaan asentamassa tykkitornia tässä tällä hetkellä. Meillä on sieltä vastaanotin ja sitten siihen tulee toi summeri. Sitten tässä meillä on granuheiti, millä sitten päästään testaamaan vaikka että meidän oman vehjettä. Täällä on meillä 2 BAVS-granaattia, täällä on yksi, tuossa on toinen takapenkillä. Laittaa toiseen samanlaisensa sisään, niin pystytään tuhoa vihollisia. Meillä on semmoinen tilanne, että meidän luotettavassa taisteluautossa on pikku pissahätä, eli meidän jäähdytysneste ihan vähän vuotaa, joka tosinkaan ei ole meidän syy, vaan huoltofirman syy, joka oli korjannut meidän vesipumpun toissa aikana. Ja se on ihan kiva, että se vuotaa täällä Ruotsissa Bergetissä. Ja nyt yritetään etsiä sitten meille huoltoa, joka joku rasvakäppälä laittaisi meille nyt vehkeet kuntoon, niin olisi taas good to go. Ja mites hyvin huollon etsiminen on tähän asti mennyt? Huollon etsiminen ollaan soiteltu vittu ihan joka puolelle ja sanottu vaan, että soita eri paikkaa. No mehän soitellaan eri paikkaa, mutta nyt otetaan joku paikallinen rasva omis korjaamaan. Näihin tunnelmiin. No niin, ollaan päästy matka 4. vaiheeseen. No mikä vaihe numeroltaan, niin ollaan täällä autokorjaamon puolella Ruotsin härnässä. Autohuset. Autohuset, joo kyllä. Nimittäin EP:ssä nyt kävi tämmönen kikka, eli vilkastaan tänne alle. Mitä täällä on? Täältä tulee vettä ulos. EB on vessahätä ollut tänään koko päivän. Sinne on varmaan semmonen 10 litraa kaadettu vettä ja kaikki tulee ulos. Meillä vuotaa siellä vesipumppu tai joku muu. Nyt sit toivotaan, että putki on ruostunut puhki. Tai jotain. Ei sen tämä ollut ruosteen päällä niin kuin VK ja jätettiin ihan rehdisti ruostumaan se. Ja nyt jätetään auto tänne pariksi tunniksi. Otetaan tavarat ulos, lähdetään leiriin ja toivotaan parasta. Ja toivottavasti nähdään vielä EB tänään mukana meiningissä. Jos ei nähdä, niin sit mennään jalkapatikalle. Ehossa tyyli tämmönen sahan lippaan lataus. Tää on tälleen tosi helppoa. Juu. Tää on niinku pussit kaataa. Vähän ei kato mene ohi tästä niin paljon kuin pussit yleensä. Tänään kato toinen sahan lipas, niin voi täyttää. Tähän sulla on niin paljon sahan lippaita. Näitä on ihan liikaa.
No niin, Leksi. Täällä meidän Berget-leirissä taas saatiin juuri äsken puhelu. Joo, tosiaan saatiin erittäin hyvä puhelinsoitto meidän luottokorjaajalta, mikä se oli joku lufa-auto. Autohaus saatiin. Autohus. No niin, saatiin sieltä oikein ihana soitto. Saatiin, että EP voidaan hakea ja sitä me lähdetään nyt tekemään. Toivotaan, että se ei vuoda ja kaikki on hyvin. Ja sitten lähdetään. No niin, nyt sitten kaikki kääntyykin parhain päin, nimittäin EP on taas kunnossa, ei tiputa, ei puse ollensa, nesteet pysyy sisällä. Ainoa tietysti bonus tässä nyt on se, että meidän lämpötilaantturi edelleen hajalla, jonka vuoksi me joudutaan tähän tämmönen viritelmä tehdä sitten, jolla voidaan kontrolloida meidän tuuletinta siellä, mutta muuten kyllä kaikki näyttää hyvältä. Näillä lähdetään illan mättöihin. Ketä saamme kiittää? Saamme kiittää sieltä kamerazoomaa, en muista firman. Autohus vielä. Lataa ja varmista. Meni vähän.